Salang Prime Beat Production. Vittu! Ei pysähdytä syy. Ei, sä ajaa yli. No meinas se ajaa, ei ollu kaukana, että ois ollu tonne yli. Tähän blow away. Ei siin vaan, et sitä. Mitä? Takakorkeutta. Mikä tulee ennen tuota viime? Sillä meni melkein pitkä. Haa. Mä oikan nyt. Puhu vasemmaksi. Tää on hyvä valmi tähän mä. Ei, se ei kuin ennen sitä. Haa, ei siinä meillä mennä pitkä. Haa. Se ensin, ei ole eka mennä. Mennä juo. Haa, siinä. Sori! En kerennyt huutaa. Just näin. Huhu. Mitä löysitte? Mutaa aika paljon. Tuo on ärsyttävä tuo äskeinen. Mä tulen äsken jarrut pohjaan. Prrrr. Mä oon ehjä. Vittu hyvin toi oli maastoitunut. Mikä kuskita pyörä, vittu ihan kohdalla vasta huomioon. On tässä nyt mikä merkitys on kirkkaalla väreillä. Kyllä, kyllä. Pelastaa henkiä. Joo. Huomio keltainen ja oranssi toimii aina. Kyllä. Sä vedit tosta noin. Niin. Sit mä en kerennyt enää jarruttaa.